Moro ja tervetuloa ekan videon pariin tällä kanavalla. Tämä on Kosti Kuustola Extra-kanava ja nyt jatkossa minä alan tekemään tälle kanavalle videoita. Kyllä vaan, tuo otsikko ei valehtele. Tilaa tää kanava ja tykkää tästä videosta. Ja huomio, olen poistanut, tai no, en ole poistanut siitä, olen piilottanut kaikki minun Kosti Kuustola kanavan videot. Tuun laittamaan ne jossain vaiheessa takaisin. Mutta ennen kuin mennään itse asiaan, niin tiedäthän siinä ruudun toisella puolella, että tämä on aprillipila. Eli aprillia syökää silliä ja juokaa kuravettä päälle. Tämä oli tällainen aprillipila teille katsojille. Joten tämä oli tässä. Kiitos kun katsoit. Ihan normaalisti tulee videoita Kosti Kuustola kanavalle. Tälle kanavalle ei enää ikinä. Joten kiitos kun katsoit tämän videon. Ei muuta kuin hauskaa aprillipäivää teille. Se olisi moro. Tilatkaa Kosti Kuustola kanava. Linkki videon alla.